Tässä kello 8 uutiset. Hyvää huomenta. Asemies hyökkäsi Pariisin sydämessä presidentinvaalien alla. 1 poliisi kuoli terrori-iskussa. Millä Suomessa virheellisten turvapaikkapäätösten määrä on kasvanut, Maahanmuuttovirasto perustelee virheitä kiireellä. Kalpa otti jo toisen kiinnityksen jääkiekon SM-liigan mestaruuteen. Sadekuurot sävyttävät viikonlopun säätä. Pariisissa Champs-Élysées'llä on sattunut ampumavälikohtaus. Yle Uutiset viittomakielellä, hyvää päivää. Ranskan hallitus rauhoittelee kansalaisia eilisiltaisen terrori-iskun jälkeen. Билетът «Китайски дракон» може да ви донесе много късмет и богатство, забавни игри и 3 печалби по 500 000 лева от Национална лотария.